Vehkeen esittely. On alun perin ollut ruokintatrukki merkki Minko-Matic, joka on sitten muutettu pihakoneeksi. Ei ole minun rakentamani. Kupotan 570-kuutioinen dieselmoottori, vesijäähdytteinen. Tehoa 13 hevosvoimaa ja vääntöä tarpeeksi ollut ainakin toistaiseksi. Sitten on voiman siirron hallinta poljin, eteenpäin painamalla menee eteenpäin ja taaksepäin painamalla taaksepäin. Ja jarrutus toimii päinvastaisilla manöövereillä. Jarruja ei tarvitse, jos tietää mihin on menossa. Sitten ohjauspyörämalli ja Sport. Tämähän on Deluxe-malli. Valojen kytkimiä. Sitten on puolipuristimeen nuppi, hehku, lanka ja virtalukko. Hyvin kattava informaatiojärjestelmä moottorin tilasta. Sitten etukuormaimen hallintavivut. Ja itse etukuormain, hydraulinen. Sitten on lisää hydrauliikalle liittimet. Niitä käytetään tällä hetkellä lumilevyn sivuttaiskääntöön. Ja sitten on kauhan pikakiinnitys. Tähän on lumilevy, trukkipiikit, polanteen poistolevy ja adapteri, jolla pystyy peräkärryä siirtämään. Eli siinä on vetokoukku tai kuula, mikä se nyt on nimeltään. On huomattavasti helpompi tällä ahtaalla pihalla vekslata, kun näkee koko ajan, missä kärry liikkuu. Sitten penkin lämmitin aina päällä, ei vie paljon virtaa. Ohjaus on alkuperäinen, erittäin nopea ja erittäin raskas. Siihen luultavasti tässä kun kerkiää vaihtuu Volvon henkilöautosta tehostamaton ohjausvaihde, joka pitäisi olla kevyempi, koska siinä on luultavasti kierroksia enemmän kuin alkuperäisessä, jossa on kaikki 2 laidasta laitaan. Ja taas esitellään tätä mittavaa hallintapaneelia. Siinä on jäähdytysjärjestelmä, glykol-tyyppisellä nesteellä toimii. Hydraulikkaletku mysteeri on siinä. Ja hydraulisäiliö. Myöskin peilit on, vaikka yleensä ei katsella taaksepäin vaan eteenpäin. Mutta joskus on hyvä katsella menneisyyteenkin, jotta vältetään samat virheet, taikka osataan tehdä ne uudestaan. Sitten on lisää tätä mittavaa hydrauliikkajärjestelmää, myöskin akku löytyy, on hyvin kattavat sähköjärjestelmät, ei tarvitse veivata käyntiin. Ja lisää liittimet taas. Hydrauliikassa on niin paljon tehoa, että täyden kauhaa lunta nostaa kyllä, mutta mursketta noin puoli kauhaa jaksaa nostaa, mutta kyllä tähän on jo useampi kuutio tähänkin pihalle tällä vehkeellä levitetty mursketta. Lähdetäänpäs sitten ajelulle.